Saksan entinen ympäristöministeri ja YK:n ympäristöohjelman entinen pääjohtaja Klaus Töpfer on parhaillaan vierailla Suomessa. Hän kannustaa Suomea panostamaan entistä enemmän uusiutuviin energiamuotoihin, esimerkiksi tuulivoimaan. Töpferin mukaan tuulisessa Suomessa jopa taloudellisesti kannattavampaa kuin tuulivoiman edelläkävijämaa Saksassa. Kuunnellaan Markus Ziemann tapasi Töpferin, mitä hänellä on sanottavaa. Ja, sie haben einen Weg eingeschlagen, den wir mit betrachten, den wir nicht machen. Sie gehen sehr viel stärker noch in die Kernenergie hinein. Ich selbst war einmal als Minister für Reaktorsicherheit in Deutschland auch für diese Aufgaben zuständig. Ich kann das also einigermaßen übersehen. Ich bin und bleibe davon überzeugt, dass die Entwicklung hin zu mehr erneuerbaren Energien auch ökonomisch ein großer Vorteil ist, ein sehr großer Vorteil. Wenn Sie sehen, welche Lerneffekte wir im Windbereich jetzt haben, wir gehen jetzt deutlich unter 10 Euro Cent. Das wird ja auch in Finnland der Fall sein. Wäre gut, wenn man das über 2020 hinaus in Finnland auch festschreiben könnte. Wie geht es bis 2030 weiter, sodass eine gewisse Investitionssicherheit notwendig ist, was in unseren Tagen ganz ohne jeden Zweifel sehr hoch auf der Agenda steht. Aber dann muss man sehen, wie weit sich dieser Markt, dieser Energiemix in der Realität bestätigen wird. Ich bin nicht hier, um dieses mit Noten zu versehen. Ich will nur darauf hinweisen, dass wir einen anderen Weg gehen, mit all den damit verbundenen Rückfragen, die wir zu beantworten und zu lösen haben. Also, ich glaube zumindest, dass eine Entwicklung, in der Finnland auch sagt, 50% erneuerbare Energien im Energiemix ist machbar, gut und sinnvoll begründet sein kann. Dass Wind dabei ganz ohne jeden Zweifel eine wichtige Rolle spielen wird, halte ich auch für unstrittig. Ja, Sie haben Verständnis für unsere Atomentscheidung, aber haben wir trotzdem Fehler gemacht? Sie haben so entschieden, es ist eine demokratische Entscheidung und die hat man dann nicht im Nachhinein zu kritisieren, sondern wir müssen sehen, dass es unterschiedliche Wertungen mit Blick auf diese Technologie gibt. Ich habe sie auch nur unter dem Gesichtspunkt der damit verbundenen Kosten angesprochen. Wir sehen jetzt, dass der Rückbau von Kernkraftwerken und die Endlagerung von diesen hochradioaktiven Abfallstoffen außerordentliche kostenintensive Aufgaben sind. Ich warne also davor, dass man sagt, das wäre eine ganz billige Energie, die da entwickelt wird. Aber auch das wird man hier sicherlich kalkuliert haben. Nämä Energia-asiat liittyvät tietysti hyvinkin paljon ilmastokysymyksiin. Kansainvälistä ilmastosopimusta väännetään taas todenteolla joulukuussa Pariisin ilmastokokouksessa, mutta sopimusta pohjustetaan parhaillaan Saksan Bonnissa. Tavoitteena on saada aikaan kattava sopimus, jolla maailmanlaajuisia kasvihuonekaasupäästöjä vähennettäisiin vuoden 2020 jälkeen, Kioto 2:n jälkeen, kun sopimusta ei ole. Ympäristöneuvos Magnus Söderlöf ympäristöministeriöstä, hyvää huomenta. Huomenta. Palataan vielä tähän Töpferin vierailuun Suomessa, mitä hän sanoi. Moitti suomalaisia, tai korosti tietysti, ettei halua kritisoida, mutta moitti suomalaisia kuitenkin vähän haahuilusta uusiutuvan energiasuhteen, niin olemmeko me jälkijunassa vai kulkemassa väärään suuntaan näissä kysymyksissä? No, sanoisin ehkä näin, että en tiedä kuinka syvällisesti Töpfer on tutustunut tähän Suomen nykytilanteeseen. Suomi on kuitenkin määrätietoisesti satsannut uusiutuvan energian lisäämiseen ja juuri eilen Euroopan ympäristövirasto julkaisi raportin, jonka mukaan Suomi on saavuttamassa vuodelle 2020 asetetut tavoitteet myöskin uusiutuvan energian suhteen, niin hyvällä uralla ollaan ja uusi hallitus satsaa myöskin määrätietoisesti uusiutuvan energiaan. No, Suomi rakentaa lisää ydinvoimaa, Saksa ajaa alas sitä ja Ruotsi vähentää ja muu maailma, läntinen maailma käytännössä sitä vähentää, itäinen tai kehittyvät maat rakentaa sitä lisää, niin hidastaako tämä uusiutuvien käyttöönottoa Suomessa? No, en näkisi niin, että tämä olisi tällainen vastakkainasettelu. Kyllä uusiutuvalle energialle on myöskin tilaa, vaikka ydinvoima pysyy mukana tässä energiapaletissa. Suomi on valinnut sellaisen mallin, jossa on monipuolisesti mukana erilaisia energialähteitä ja sillä nyt jatketaan tällä hetkellä. Mut kuinka hyvin kannattaa sijoittaa, tai kuinka hyvin se, että Suomi
on tulevaisuudessa saamassa uuden ydinvoiman käyttöön, niin kannustaa sijoittamaan uusiutuvaan energiaan? No kyllä energiaa tullaan tarvitsemaan joka tapauksessa, ja uusiutuvalle energiallehan ollaan nyt pohtimassa uutta tukijärjestelmää, jolla pyritään siihen, että sijoittajan näkökulmasta on myöskin houkuttelevaa satsata jatkossa uusiutuvaan energiaan, niin näkisin, että siinä suhteessa ei ole tässä ongelma. Vielä pystytään hieman näissä energiapuolen asioissa, ennen kuin siirrytään ilmastoneuvotteluihin, niin joukko asiantuntijoita on kiinnittänyt huomiota kansainvälisen energiajärjestön IAEA:n laskelmiin, joiden perusteella Suomi tekee linjauksia uusiutuvasta. Lappeenrannan yliopiston tutkimusryhmän mukaan tämä IAE, sen laskelmat ovat väärässä, ja tämä järjestö tutkijoiden mukaan aliarvioi aurinkosähkön potentiaalia. Perustaako TEM nyt väärin laskelmiin Suomen energiapolitiikkaa? Tämä energiapolitiikan valmistelu perustuu hyvin monipuoliseen ja laajaan tietopohjaan, ja sanoisin, että on varmasti totta, että uusiutuvan energian kustannuskehitys on ollut suotuisampaa kuin on osattu arvioida muun muassa IEA:n taholla. Tämä on tietenkin hyvä asia, että investointikustannukset ovat tulleet alas, ja uusiutuvan energian käyttö on sen myötä lisääntynyt nopeammin kuin ollaan osattu arvata. Eli näitä investointeja tehdään siitä huolimatta, että Suomen politiikka nojaa tällaisiin laskelmiin, joiden mukaan se ei olisi niin kannattavaa. No mutta siirrytään nyt sinne ilmastoneuvotteluihin. Näitä energialinjauksia pohditaan Bonnissa, jossa valmistellaan sitä Pariisin ilmastosopimusta, niin miltä tilanne näyttää ilmastosopimuksen kannalta? No Bonnissa tällä viikolla neuvotellaan tästä tulevasta Pariisin sopimuksesta, ja nyt tihkuu kyllä sellaista tietoa Bonnista myöskin, että siinä on optimismia ilmassa, ja tietenkin aikaa on suhteellisen vähän siihen Pariisin kokoukseen, ja työtä paljon jäljellä. Niin haasteet ovat edelleen kovat, mutta tässä on kesän ja syksyn aikana tapahtunut aikamoinen muutos ja tullut sellaista vauhtia lisää tähän prosessiin, että jo 150 maata ovat tavalla tai toisella sitoutuneet jonkinlaisiin ilmastopoliittisiin toimiin. Tämä on hyvin merkittävä muutos aikaisempaan verrattuna, ja jos laskee niin kuin päästöjen suhteen, niin tämä tulevan sopimuksen kattavuus näyttää varsin hyvältä. Siellä on joukko öljyntuottajamaita, mitkä ei ole vielä näitä tavoitteitaan tai lupauksiaan antanut. Onko ne kuinka kova kaski kannossa? No se on totta jo, että ihan kaikki ei ole vielä ilmoittaneet, mihin pyrkivät, mutta tässä on aikaa toisaalta vielä jäljellä, mutta kuten sanoin, niin tämä kattavuus on nyt jo varsin hyvä, varsinkin jos verrataan tähän aikaisempaan Kioto-sopimukseen, jonka kattavuus päästöjen osalta oli huomattavasti paljon alhaisempi, niin joka tapauksessa voidaan nyt jo sanoa, että tämä sitoutuminen tähän Pariisin sopimukseen tulee olemaan varsin hyvällä tasolla. Mm. Suomi ajaa samoja asioita kuin EU ajaa, mutta tässä on kysymys ilmastopäästöjen puolittamisesta vuoteen 2050 mennessä ja nollapäästöjä vuosisadan lopussa. Ovatko nämä tavoitteet realistisia? No tähän on syytä pyrkiä, jos ja kun halutaan pitää kiinni tästä niin sanotusta 2 asteen lämpenemistavoitteesta. Silloin näitä globaalipäästöjä pitää pystyä puolittamaan 2050 mennessä, ja Pariisin sopimuksen on myöskin syytä saada tällaisia niin kuin pitkän aikavälin visioita siitä, että mihin tämä politiikka tähtää pitkällä aikavälillä. Silloin tämmöinen hiilineutraaliteetti on varsin hyvä tavoite, eli pyritään siihen, että päästöjä pystytään jollain pitkällä aikavälillä tosiaan täysin eliminoimaan. No, nyt kun näitä lupauksia annettu, on laskettu, että näillä lupauksilla se lämpeneminen olisi 3 astetta ja 2 astetta olisi tavoite, niin vieläkö on mahdollisuutta päästä siihen 2? Onko se realistinen tavoite?
on edelleen mahdollista. Kuinka realistista ja todennäköistä se on, niin se on sitten toinen kysymys. Eli nämä sitoumukset, jotka on tähän mennessä annettu, niin ne ei vielä riitä siihen 2 asteen tavoitteeseen. Eli tarvitaan lisää ponnisteluja sen 2 asteen eteen, ja sen takia on erittäin tärkeää, että tähän Pariisin sopimukseen saadaan mukaan tämmöinen mekanismi, jolla tätä sopimusta voidaan ajan myötä sitten kiristää ja lisätä näitä ponnisteluja tämän Pariisin sopimuksen jälkeen. No mitä päästöjen, kasvihuonekaasupäästöjen vähentäminen riittävälle tasolle tarkoittaa suomalaisen, tavallisen ihmisen kannalta? No Suomessa nyt vähennetään päästöjä jatkuvasti ja Suomi on myöskin hyvin uralla kohti näitä 2020-tavoitteita, ja sen jälkeen EU on asettanut jo myöskin tavoitteet vuodelle 2030, ja se tarkoittaa Suomen osalta, että päästöjä pitää vähentää myös nykytasosta vielä merkittävästi. Entä kansalaisen? Mitä kansalaisen elintasolle tai elämän tavalle pitää tapahtua? No tämä tulee näkymään kyllä kansalaisen arjessa, esimerkiksi liikkumisessa, energian käytössä, lämmityksessä, jätekäsittelyssä ja niin poispäin. Eli hyvin niin kuin arkisissa asioissa tämä päästöjen vähentäminen näkyy. Ja pyritään tietenkin semmoisiin ratkaisuihin, jotka olisi taloudellisesti myöskin mahdollisimman fiksuja. Eli että tämä ei rasita taloudellisesti kansalaisten tilannetta, vaan että tässä nähdään myöskin näitä mahdollisuuksia. Eli tämä ilmastopolitiikkaan avaa kuitenkin hurjasti mahdollisuuksia uusiutuvan energian käyttö, uuden teknologian käyttö ja niin poispäin, joka myöskin luo uutta työllisyyttä, uusia liiketoimintamahdollisuuksia. No, onko sähkö tai mikä se on se teknologia, jolla ilmastokysymykset ratkeavat? No ei ole varmasti sellaista yksittäistä vastausta tai ratkaisua tähän ilmastokysymykseen. Sektorikohtaisesti pitää sitten löytää ne ratkaisut, jotka sopii parhaiten ja ovat kustannustehokkaita ja niin poispäin. Jos puhutaan liikenteestä, niin siellä on varmasti niin kuin monenlaisia ratkaisuja. Siirtyminen biopolttoaineisiin on Suomelle niin kuin teollisuuspoliittisesti hyvin merkittävä mahdollisuus. Liikenteessä voidaan myöskin siirtyä sähköön. Se tuntuu aika kalliilta tällä hetkellä, mutta varmasti ajan myötä on myöskin semmoinen mahdollinen vaihtoehto tässä kokonaisuudessa. No, kuinka suuret mahdollisuudet on nyt sille, että Pariisista todella sopimus saadaan? Tai onko itse asiassa olemassa riskiä, että se jää pannukakuksi? No tietenkin me virkamiehet lähdemme siitä, että sopimus syntyy ja nyt näyttää, niin kuin sanoin, varsin hyvältä. Eli enemmän tulisi nyt keskustella oikeastaan siitä, että minkälainen se sopimus on, että kuinka hyvä siitä saadaan. Koska sitoutuminen on kuitenkin sen verran vahva niin kuin maailman valtioiden taholta tähän itse prosessiin, että se sopimus todennäköisesti kyllä saadaan aikaiseksi. Mutta se, että siinä on riittävästi näitä tarvittavia elementtejä, joilla varmistetaan se, että se 2 asteen tavoite saavutetaan, niin se on se tärkeä asia. Jos pystyy, niin aivan lyhyesti vielä ne ristiriidat, mistä nyt väännetään. No varmasti siinä on niin kuin sekä se kunnianhimon taso, eli minkälaisiin päästövähennyksiin pyritään ja millä aikavälillä. Sitten on myöskin kyse siitä, että miten nämä niin sanotut rahoitusasiat hoidetaan, että kuinka kehittyvät maat saavat rahoitusta kehittyneiltä teollisuusmailta ja tämän tyyppisiä asioita. Listaa siinä vielä riittää. No. Kiitoksia. Kiitos.